Alko. Oikeesti? Joo. On päällä. Eikä sano hei tubelle. Hei hei. Hei, pelataan PlayStationia täällä. Mulla on Avesome-fiilikset. Niin, tässä mun PlayStation profiili. Näkyykö siinä? Näkyy se video kyllä ihan hyvin. Niin, eikä nyt pelataan. Niin, eikö tuon nappulauton sai ilmaiseksi sieltä? Niin, toi näyttää tuon alhaalla auton, niin se on myös päkissä. Häkissä vai päkissä? Pakkauksessa, minkä pitää ostaa. Omin rahalla oikein. PlayStation rahalla tai oikealla rahalla. PlayStation Storesta. Luottokortti tai PlayStation rahaa. Eikä mitään saa semmosesta levykoodista. Mitä mä oon kohtanut? Protesti Big Surf Island. Niin julkka sun logo tulee tommoseksi, jos sulla on vaan online tää käyttäjä. Että on online profiili. Muuten toi semmonen sinne ja siinä ei oo tätä Big Surf Islandia. Ja mä oon ollut sinnekkään. Sun kannattais hankkia. No kyllä mä yritän, mut koko ajan mun isoinen pelaa niinku hullummin. Miksi se ei pelaa GTA, kun se on piilotettu? Hyvä, nyt mä voin tehdä sen. Niin, elikkä tuolla mun kaverini sovellella GTA V. Ja mulla on pelattu sitä joskus. No mäkin pelaan. Muistatko sä vähän feilasit silloin kerran? Milloin? En muista. No silloin kun sä ammut sitä venettä singolla, niin sä saat sun puolet perään. Niin. Ja kun sä menit sinne armeija-alueelle, sä oot vähän tyhmä. No hei, mä tiedän, sillä on hirveä. Niin, siellä on niinku tankkeja tälle ihan sairaasti. Sellaisia tyyppejä on rekalla, sellaiset aakot, tämmöistä alkaa ampua niitä heti. Niin. Sitten jos vastaa hävittäjä, niin lähtee sitten hävittäjällä perään. Tiesitkö, että tos Taivias on niin tietokoneelle? Niin voi. Niin, se mäkin vaan. Niin mä oon kokeillut se ja kaikki ei ole Siis se kännykällä kun ottaa kuvia. Mun isoveli menet heimottiin. Miksi? Koska siihen tulee kaikki niitä mainoksia hirveästi. Tulee koko ajan niitä mainoksia, eikä voi niinku normaalisti. Koko ajan tulee, ihan koko ajan. Se on hirveä ärsyttävää. Ei tarvitse, niin, sitä... Menisikö vedä tätä onlinea? Vai ihan lokaa? Älä jaksa, samalla lailla kuin GTAssa. Joo, tässä se on niin. Tässä ei voi normaalisti nyt kehittää. Mennään vaan Paradise Cars täältä. Mä oon saanut 10-75. Näytä sua auto. No mulla on aika paljon, mulla on 30 näitä, hei. Näytä kaikki sun mun mielestä. Tää. Ei kun näytä sun mun mielestä paras. Mistä mä tykkään niitä? Mä tykkään nyt tässä. Näytä. Mun lemppari nopeusauto on tämä. Sitten mun lempi stunttiauto on GT Concepti. Tämä, tämmönen cooler. 23% cooler. Ja mun lempi törmäilyauto. Sehän voisi... En ihan voi sanoa nyt tätä, koska tää on vähän liian ylivoimainen. Koska tän kesto on täysillä. Kiva. No yleensä mä käytän ehkä yleensä tätä poliisiautoa käytän ehkä. Tai sit mä käytän Racing Oval Champia. Tai sit mä käytän tätä. Onko se laittaa ne virkot päälle sinne? Joo. Jee! Ensin vielä paljon tästä. Mitä? Ajaa niinku moi. Mä vedän kyllä reissiä, koska mä tykkään osaa sitten vetää niitä. Varsinkin tällä kaaralla. Miten reissiä? Kilpailuun, varsinkin tällä kaaralla. Onks tää vähän niinku GTA toi alla ei hämmäs vaan? Onko? No vähän, mut ilman silleen, ettei voi mennä ulos alusta tai tälleen. Voi kyllä ajaa tälleen. Voi aina niinku ihan huvikseen niinku jos. Niin. Mä haluan silleen. Kato tämmönen väri. Vähän niinku toi, mikä se oli, Koenigsen. Vähän sellainen väri, jota näyttää siltä. Kilpailu. Tuossa niin sitten kartassa näkyy. Tässä kartassa näkyy tommosia pisteitä. Esi taas semmonen road race, tässä pitää taklaa tyyppejä, mutta se ei sovi tämmöisille autoille. Kato, toi on vähän outo, koska... Onko tuo vähän karttaa, missä on hyvä kilpailu? Mihin tää menee? Lone Stellion Ranchille. En sinne kyllä lähde.
Mä katsoks Facebookissa jotain uusia. Facebooki! Niin, mä oon Facebookissa ja Instagramissa. No vittu mikä nobo. En oo. Oot! Koska siellä mun yksi mun isoinen kaveri, joka tykkää musta. Se seuraa mua. Waterfront Plaza. En mä sitä onnekaan Mikael lähde. Ignaati. Kostur... In tunni asti ajaa oikeesti kilpailuun. Waterfront... Miksi kaikki menee Waterfront Plazalle? Arra mikä mun lempiksi? Tää. Ei, en mä halua Finnfarmilla asti vetää. Niin, pilkkäistä oli. Ei se oo tääkään! Aina se on täällä päin. Niin tästä. Onko se just tää kohta? Niin kato. Fuck, ei oo tääkään. Onko se tää? You gotta be kidding me, man! Onks mä vetänyt se sitten? En mä nyt Country Cupille lähde. Se on sinne aina ainakaan. Mä en halua luonstella... No, se on toisinpäin just. Täältä. Ja näin lyhyt matka. Tää vetää oikeastaan minuutissa. Ja sit tää paikka. Tää paikka, tää saari. Niin tää on yksi päkki. Se pitää ostaa. Sit saa sellaisia kivoja autoja. No vedetään vaikka tämmönen road race. Mikä on boosti? Läksä. Niinku Monsterissa ajatellaan. Niin, nyt nykyään autopelit on tämmöisiä, että tää on kaasu ja X aina boosti. Elikkä vedä tommonen... Mitä onko ne poliisiautoilla vähän pidätellä noita? Sitten onlineissa voi pelaa poliisia rosvoa. Ei tulla Julius Grigoras. Täällä on mitä? Jos mä oon kirjoittanut tohon. Niin tää peli, niin online voi pelaa poliisia rosvoa. Kato, tämmönen palauta. Vähän niinku Sitten? Undercoverissa voimme pelata kaksistaisena. Sitten? Voiko? Voi. Ai onlineissa. Ei, vaan niinku kahdestaan samassa. Mutta ei voi olla niis. Ai miten muka voi? Eikö sä muista, kun me pelattiin meille Undercoverin? Ai niin, antakaa. Ei mikään muusta. Mä menen kyllä tällä ekalla polla värillä. Ihan normilla. Se on vielä keskeytys mun kaverille. Sitten on huotosti tuolla alhaalla mun kaverin äiti soitti. Ja kattokaa tätä. Eikö se onkin hieno? Eikä nyt mennään road raceen, eikä tapetaan vähän tyyppejä, romutetaan kun pollatyyliin. Hei, äänet vähän kovella. 20 tyyppää pitää vetää alta ja poliisiltahan se onnistuu. Mitä kaikki on? Oikeesti? Missä kaikki on? Tuolla 1. 2! Mistä toi kai? No siellä on tyyppejä. Kuole. Mitä? Eikö mä nyt toisen polla-auton? Oikeesti? Se peli kai vitsailet. Seriously, mä näin toisen polla-auton. No näin! Ei, mä oon tän paikan poliisi. Jos se jää jättiauto tapa, toi oli kyllä lähellä. Ja nyt tän kyltistä. Okei. Ui! Ja toi auto kyllä käsinyt pitkää. Mun takaa on 3 autoa. 2 niistä on polla ja 1 niistä on tommonen jättiläinen. Ja se jätti meni puistoon, tuolla menee kuuritu! Sitten semmonen jättiläinen tippui taivaalta mun päälle. No onneksi ei ollut vielä vikaa helttiä. Vittu mä sain paniikkikohtauksen. Kuuluuko toi jätkä oli? Hei, seuraavaksi näin, jos mä oon junaraiteelle. Tuleeko nää junaraiteelle? Tuleeko nää junaraiteelle? Toivottavasti. Vitsi mä sain sydäriin. Onko tää auto kyllä kestää vikaheltti asti? Eikö miksi mä menin tähän? Mä kuolen. Hyvästi julma maailma.
Kuole! Si. Kuole. Kuole. Yeah, one take down. Ui, take down 2 in row. Pitääkö sun lähtee? Ei oo. Ja toi. Oikein. Herra Jumala. Mä tappanut 7 autoa. Mä oon kestänyt. Ja se oli kunnollakin. Kiitos. No nyt mä menin piipiksi. Nyt mä kuolen. Kohta tän pelinä. Damage-krital. Niin, kiva. Nyt tuli raket. Awesome. 20-2. Minä. Sitten niin. Mä olin kisassa. Sitä ei hyväksytä. Jos ajatellaan normaalisti, niin sitten mä olin kisassa. Niin. Reis, mitä vie? Mut siitä lasketaan 3 kisaa tai 3 kuolemaa. Joo. 3 kisaa tai 3 kuolemaa. Target score 1000. Kato, mä oon nyt täällä polla. Mä olin kiskannut puolella tälleen. Mä ajan. Jos mä näin joku ajan kovaa. Tai tekee kolarin vahingossa, niin mä heti laitan vilkut päälle ja tuus ihan asialle. Tälleen. Katsotaan, se on sitten tulee sieltä. Eikö täällä ikinä ole tapannut mitään? Aina jos tulee punainen, mun pitää pysähtyä, se on se problem. Oikeesti on. No, jos haluus, ei. No jos joku teet silleen, aina niinku nyt normaalisti, mut sit joku menee, jos on, niin sitten älä pysähdy. Niin, jos vilkut päällä sitten on tämmönen hetki, niin sitten saa. Punaiset. Kato taakse, hyväksy. Mä oon sun vihdoin. Mistä? Mä oon vihdoin, mä katoin. Mistä tulee? Mä tein valot. Gasvuutot. Mistä sä näet, että sulle tulee? No, mä katsoin semmoista, liikennevalokylttiä. Ehkäpä. Tai ehkä ei. Ei tule. Tuo on aika hullu. Eikö ihan normaalisti? Aika hitaasti nuo ajaa. No niin ajaakin. Sekin mä ohitan niitä. Niin, kattaakses tuleeko sitä tunteen? Onks se tööttiä? Kattaakses? Mä oon töötti. Mä oon töötti. 4 vaan. Niin ja käsiä. Ympyrä. Ympyrä ei tee mitään. Ehdin just. Monen tuli silloin, kun mä olin ylittänyt sen jo. Eikä ei tuu sakkoja, koska mä oon polla. No niin, liattuaksi tiedätkö sitten sen? Pollot on ihan hulluja. Ne luulee, että ne saa tehdä ihan kaikkea. Koska esimerkiksi yksi auto, niin yksi pollo. Niin. Tiedätkö, kato, kun tässä niinku menee autot tälleen, Eh? sit menee niinku pollo tälleen. Tälleen eteen. Meneekö? Joo, meni. Ja miettä. En mä sitten enää nähnyt. Telkkamassa. No voi! Mitä? Kuka sen teki? Oliko se joku oikeesti? No mä olen yhtä. Olisi kiva mennä rikki. Kuka meni rikki? Ja samalla vaikka tossa puolesta mulla on vilkut päällä, niin mä saan ajaa. Tyhmää! Ei muuten sua kiinnostaa noin. Kuka sen teki? Tuossa Oho. paljon paremmin. Mitä? Mä oon tommosen kylväsen se kaatu. Ei kiinnostaa. Ai vittu! Sun takana syörikin. En mä tiedä. Aaaa! Haha. Au! Haha, yksi reke. Enää yksi rekedi tai yksi kisa. Miten niin? Sulla on 2 regediä yksi. Ei 2 kisaa. Molempia. Kaksi No, regediä. just mä.
Katso kuka sen täällä teki. Mä muistan jopa sen auton. Minkälainen se oli. Miksi tuota lehohtaa toi juttu tuolla ylhäällä? Mä tiedän. Keskiyö. Eiku keskipäivä. Miksi menit punaisen? Ai! Se lumia! Se on ollut minä. Kukaan ei nähnyt mitään.